Se olisi testiajo. Ensimmäiset 10 kilometriä takana puolen jälkeen, tankkauksen jälkeen. Mutta siis joo, tänään testataan. Ensimmäisenä testissä on puomimikrofoni. Todennäköisesti ei saa kuvan kanssa synkattua, mutta saanpahan nyt ainakin tälleen synkattua. Ja ennen kuin joku kysyy, että onko kylmä, ei ole kylmä. Mittari näyttää tällä hetkellä 14 ja tuossa kun olin liikkeellä, niin näytti 17. Johtuen, että kun meillä on tuossa etukäteen, niin se vähän pyörittää tuota lämpöä tuolta moottorista tähän ylös ja nostaa noita lämpötiloja. Joo, eli tänään testataan. Ensin testattu pyörä toimii. Ei paleltanut kamppeita oikeet. Puomimikrofonista, jos nyt kuuluu ääni, niin sitten toimii. Ja sitten se, mitä halusin testata, niin on se, että vanha kamera, millä on joskus kuvannut näitä videoita, niin se on tuolla vilkkutangossa kiinni. Katsotaan, saadaanko sille sellaista kuvaa, että kelepaa minulla ja täriseekö se ja pomppiiko se. Ja saanko sitä ensinnäkään mitään tolokkuu, kun minä pistän tämän härpäkkeen käyntiin ja lähden työstämään. Ensimmäinen pörriäinen meni. Joo, eli ollaan tuota vuosisadan tien toisessa päässä ja käydään sitten kääntymässä tuolla toisessa päässä. Näette, minkälainen punkaharju on tänään. Eli toinen viiettä. Ja nappaan tuolta kyltistä kuvan, niin siellä on jonkunnäköistä infoa vuosisadan tiestä. Mutta pannaan koneet käyntiin.